ajatuksia tänne. Joo. Ja niin kuin näyttäisi, että täällä on vettä täällä sisällä. Vaihda Jarno puhelin ja anna se akulle. Viittikö katsoa? Mä teen pienen testin tänne näin. Et toilla voi tehdä! Tytön puhelin. Ei tästä kyllä enää niinku kaluutuu. Jarno, nappaa. Mitä kuvaatko sä täällä kännykällä? Ethän sä vaan kuvannut sille. Nappaa puhelin sieltä. Nappaa puhelin. Nappaa. Ei täällä saa kuvata täällä liikaa. Täällä ei oo Siis kuoret me vaihdettiin ja sitten me haluttiin säilyttää ne, koska ne kuvat me on otettu talteen. Mutta haluat sä välttämättä säilyttää ne, koska siellä oli muutama aika kyseenalainen. siis katsotteko te mun kuvat? Selitä Tapsa kun... Mä en nyt hirveän mielellään kyllä lähtisi tätä nyt avaamaan. Katsotteko te mun kuvat? Nyt oikeesti kattokaa mua silmiin. Siis mitä oikeesti jätkä, kato nyt mua silmiin. Siis mitä ihmettä? Mutta ne oli hyviä kuvia. Voi sä oot kattonut mun kuvat! Mitä te nauratte? Sori, liikaa syötä karkkia tänään. Ei kannata syödä. Köpä on sellainen kaveri, että se luulee olevansa Aku Hirviniemi. Niin sä näytätkin sitä. Nyt mua kiinnostaa, että minkälaisia kuvia siellä on. Sä täriset.